Tältä näytti pyhäinmiesten päivä Ahlaisissa. Ahlaisissa vietettiin pyhämiesten päivää hienossa pakkassaassa. Kello 12 starttasi ahlaisten urheilijoiden järjestämä Mustalahden hölkkä. Tänään päästään kokemaan aitoa avantouintia. Myös veneilijöille nopea joen jäätyminen teki tepposet. Jopa nostoria tarvittiin apuun veneen nostossa. Veneitä nostettiin kovalla kiireellä ja eri keinoin. Nuokkarilla askareltiin betonitonttuja. Kyläsaunan löylyt ja avanto houkutteli ennätysmäärän väkeä saunomaan ja avantoon. Ei oikeastaan, kun se on se aina ongelma, kun se on se rappusti. Se meni viime vuonna. Pakkassää oli vetänyt Eteläjoen jäähän, joten Repa ja Aki reippailivat avannon kyläsaunan rantaan. Missä sauna joo? Kun mä sain kesällä. Rauhallisesti, pikkuhiljaa, hienosti menee kaiteesta kiinni. Pari askelta vielä. Nuori mies on uinut. Hieno homma. Se on upea suoritus. Tämä on täydellinen. Tämä on täydellinen suoritus. Kyllä on aikamoinen uimari. Miltä tuntuu, kun nyt pääsee ihan oikeesti avantoon? Ihanalta. Vihdoinkin. Kylmää. On se vähän viileä.